Huomenta, arvoisat katsojat. Tässä ollaan taas aamulenkillä ja näkyyköhän tää näin päin. En tiedä, paraneeko maisema vai ei. Aamu 7 jälkeen lähdettiin taas tänne ja täällä on puuta pantu sileeksi, siellä on kone tuolla, no katsotaan pääsis mitään mä ylös. Eilen muuten maistelin sitä simaa vähän siitä isosta tölpöstä ja ai että oli kyllä hyvää ja hyvät poreet tuli, että voisi sanoa, että sima ainakin onnistui aika nappiin. Ei ole liian makeita ja sopivasti kuplii ja näin. Eli mä otan siitä sitten video vähän myöhemmin vielä, kun mä kerkeen. Ei se nyt ihan valmista vielä ole, niin antaisiko vielä vähän aikaa olla. Tuli hiiva ja sokeri hieman enemmän, niin se pikkasen kuohaa enemmän kuin olisi ajatuksena. Mut joo, tää linnut laulaa ja näin edespäin jatketaan matkaa. Hauskaa päivää kaikille.